Kenkäpeli on joukkuepeli. Pelaajat jaetaan kahteen joukkueeseen. Kukin joukkue on omalla kentän puoliskollaan. Pelaajia voi olla enemmän kuin on pelipaikkoja, joten 1 tai 2 pelaajaa on aina vaihtopaikalla. Tarkoitus on saada vastapuolen joukkue kengättömiksi. Pelataan pieneräotteluita esimerkiksi 4 pisteeseen. Voittanut pelaaja nostaa kätensä ylös ja huutaa kovalla äänellä voitti. Voittaja saa määrätä, kuka vastapuolen joukkueen pelaaja joutuu riisumaan yhden pelitossun jalastaan. Ja taktisesti tietenkin tehdään niin, että ensimmäiseksi otetaan vastapuolueen parhaimman pelaajan tossu pois, jotta hänellä on hieman hankalampi pelata, jos on yhdessä jalassa sukka ja toisessa tossu. Ja jotta vastustajat aina vaihtuvat, niin vaihdossa olevat pelaajat tulevat kentälle. Ja tässä tapauksessa toisessa joukkueessa on 2 vaihtopelaajaa, toisessa 1, niin silloin aina joka vaihdon jälkeen vastustaja vaihtuu. Ottelun voittaa se joukkue, joka ensin on saanut vastustajat täysin sukkasille. Voittanut joukkue määrittelee 5 kuntopiiriliikettä, jota häviäjän täytyy tehdä, mutta ensin heidän itsensä täytyy pystyä näyttämään se, että mikä se liike on, koska vastustajalta ei saa koskaan vaatia enempää kuin mitä itse pystyy tekemään.